Käydäänpäs lävitse tuo ilmalämpöpumpun puhdistushuolto. Täällä me nähdään, tuolla on tuo puhallin rumpu. Se me tullaan irrottamaan ja pesemään. Täällä on suodattimet ja sisäyksikön kennosto. Pestään ja puhdistetaan. Ennen tätä mennään ulos katsomaan vielä ulkoyksikön toimenpiteet ja otetaan koneikko virrattomaksi, on turvallista tehdä. Koneikko on virrattoma, kyllä. Nyt voidaan turvallisin mielin lähteä sisään purkamaan. Sen verran tätä ulkoa vielä, että tärkein on täältä katsoa, että ulkoyksikön tää takana oleva kennosto syvä puhistetaan, otetaan irtoroskat pois sieltä, niin saadaan varmistettua se, että ilma kiertää varmasti kennoston läpi hyvin. Näin, täältä lähtee suodat. Otetaan siivekkeet seuraavaksi tästä pois. Ja toinen siiveke irti, niin kuin näkee, niin on puhistustarpeen. Sitten vielä viimeinen kuori muovi irti, niin päästään kennoston ja puhallinrummun kimppuun. Puhallinrumpu irtoaa sillä tavoin, että täältä 2 ruuvia irti ja puhallinrummu ruuvi irti ja muuta kun näppäsee sen pois sieltä. No niin, nyt saatiin puhallinrumpu ja on siihen pölyä ja likaa tarttunut rajusti. Lähdetäänhän pesuhommiin. Laitan siihen pieni liuotin aine ja sen jälkeen annetaan se vaikuttaa hetken siinä ja sen jälkeen pestään paineella. Painevesi siihen, niin kaikki lika lähtee hyvin liikkeelle.